Tervetuloa takaisin kanavalle ja kuuntelemaan Punttisaika podcastia. Tämän jakson aiheena on pohkeet. Käydään läpi pohkeiden treenaaminen kohtuullisen kattavasti. Ihan sieltä lihaksen anatomiasta, rakenteesta, lihassolujakaumasta alkaen. Ja sitten ruvetaan katsomaan tarkemmin sitä treenaamista. Käydään ehkä läpi niitä yleisimpiä virheitä mun ehdeksi, joita kyseisen lihaksen treeneissä tehdään. Konsensushan on melko vahvasti se, että pohkeet on se kaikkein heikoiten, nihkeimmin treeniin vastaava lihasryhmä. Ja vaikka mä oon tästä jossain määrin samaa mieltä kyllä, niin mun mielestä se ero ei ole ihan niin radikaali kuin ehkä joskus haluttaisiin ymmärtää, eli kyllä pohkeetkin siihen treeniin saadaan vastaamaan, mutta pohkeet on mun myöskin ihan selkeästi huonoiten treenattu lihasryhmä. Eli siellä aika usein on tunnistettavissa selkeitä virheitä siinä treenin lähestymisessä, sellaisia periaatteellisia virheitä jotka korjaamalla useimmissa tapauksissa kyllä päästään sitten jonkunnäköisen kehityksen alkuun myöskin pohkeiden kanssa. Eli, eli siitä tämä podcast-jakson aiheideakin oikeastaan lähti liikkeelle, että no pohkeiden treenamista aika usein myöskin kysytään, mutta se osakaan lihas, minkä treeneissä on aika usein, on selkeätä korjattavaa. Eli sitä kautta voidaan nyt sitten tässä jaksossa käydä vähän kootusti läpi sitä, miten sitä pohkeiden treenaamista kannattaisi yleisellä tasolla ainakin lähestyä. On tietysti suuri vaara, että kun saadaan pää auki tämmöisten lihasryhmäjaksojen kanssa, niin näitä sitten tulee jatkossa muistakin lihaksista niiden treenaamisesta, että siihen voi varmaan varautua ja tässä kohtaa, mutta pohkeet minestä niin, mun mielestä, niin kuuluu tähän kärkipaikallakin tästä se ajatus vähän niin kuin lähti. Mutta ennen kuin mennään tuonne polveja nilkan väliselle alueelle, oikein syvällisemmin, niin käydä läpi yleisiä asioita kesälomat ja toivottavasti helteet olisi suurimmaksi osaksi tässä tältä suolta. Tuossa oli sen verran piukka hellejakso tosiaan päällä, että meilläkin vaikka on salilla kohtuullisen hyvä ilmanvaihto, niin alkoi olla lämpötilat sitä luokkaa, että alkoi joissain treeneissä jo pikkasen ahistaa oikeasti siellä, siellä sykkiin menemään. Sitten taas huomaa, että valmennusasiakkailla tässä on ollut paljon paljon ihan tota selviä vaikutuksia esimerkiksi ihan painoseurantaan, eli tämmöiset näin äärimmäiset lämpötilat niin alkaa helposti vaikuttamaan siihen, että kroppa alkaa sitomaan nestettä, sitäkin huolimatta, että koettaisiin panostaa voimakkaammin juomiseen ja esimerkiksi suolan määrää lisäisi, niin siitä huolimatta on, on ollut nähtävillä selvästi, että tässä heinäkuun aikana normaali painoseuranta rutiin niin se on ollut vähän vaikeammin tulkittavissa sen tulokset, koska yksinkertaisesti vain kroppa toimii niin eri tavalla, ei tietenkään kaikissa tapauksissa joillakin se ei ole vaikuttanut juuri ollenkaan siihen, siihen tota niin, painon käytökseen, mutta joissain tapauksissa siellä on esimerkiksi oli ihan täysin, täysin mahdotonta päästä kärrylle siitä, että olisi rasvan poltto käynnissä esimerkiksi vain painoa seuraamalla, että kroppa vaan sitä painoa nesteen kautta niin voimakkaasti. Tällaiset lämpötilat alkaa sitten tosi äkkiä vaikuttamaan unelaatuun, varsinkin jos sitä tai millään konstilla saa viilennettyä no itselläkin on ollut onneksi pörisemässä iltaisia vähän öisinkin tuolla, että se niin suurin piirtein siedettävä, lämpötila sinne saa, tosi jos sen kanssa onnistuu viilentämään liikaa, niin sitten siis saa myöskin vilustumaan aika herkästi, sitäkin on, on tota, niin, pari asiakasta onnistunut siinä, eli aika, aika tarkkana saa olla, vaikka olisi viilinen, on saata käytössäkin, että kyllä se, se tapauksia, että ei sitä ollut minkäännäköistä mahista viilentää, viilentää asuntoa, että ei saa ristivetoa tai mitään muutakaan, niin siinä alkaa olla unet kyllä ihan, ihan sekundaa sen jälkeen, ja se ei voi olla vaikuttamatta tästä treeni, treenitehoihin palautumiseen ja ihan yleiseen jaksamiseenkaan, ettei ne mikään optimi kesäkeli mun mielestä ole, että toivotaan, että ne pärjättää sitä elokuun ilman, ilman, sitä 25 asteen ylitystä. Eletään nyt kuitenkin parhaillaan tämä loppukesän fitness-sesonkia, tarkoittaa sitä, että valmennuspalveluiden kysynnässä on jonkinlainen piikki, tässä kohtaa tavannut olla ja nyt tänäkin vuonna näyttäisi olevan. Ää, ei tarkoita sitä, etteikö palveluita olisi tarjolla. Valmennuspaikkojakin on kyllä, niin kuin mulla nyt melkein aina on tarjolla, mutta tarkoittaa sitä, että saattaa esiintyä vähän jonoja, joten olkaa sen puoleen hyvissä ajoin liikkeellä asioittenne kanssa, ettei, ettei tarvitse ajatella, että pitäisi päästä kahden päivän päästä aloittaa uudella ohjelmalla ja valmennuksella, että sellaiseen ei välttämättä pysty, pystyt taipumaan kuitenkin tämä on aika käsityä hommaa tämä mun uusien asiakkaiden sisäänottaminen ja ylipäätään kaikki ohjelman rakentaminen ynnä muut, että mä en pysty niitä tähän alta myöskään tekemään, että varsinkin myöskin kun tämä aika vuodesta sellaista, että usein vanhat valmennusasiakkaat myöskin vaihtelee ohjelmia, ehkä vähän vaihdetaan rasvan takaisin kehityskauden puolelle jne. No, se, nyt työnsä mulla ei tarkoita sitä, että pitäisi ohjelma automaattisesti vaihtaa, mutta usein tämä on, vuosi menee vähän sellaisessa synkassa, että tämä on sellainen keskimääräistä suositumpi aika myöskin vaihtaa ohjelmia tässä, kun kesä alkaa lähestyä loppua. Mutta löytyy kattavammin tietoa mun kotisivuilta mikkoelmeen.fi, linkki löytyy tämän jakson tiedoista, sieltä voi katsella mun palveluiden sisältöä, hintatasoa ja löytyy myöskin ihan asiakkaiden kokemuksia näistä mun tuotteista. Sivulta löytyy myös kauppapaikka, sieltä voi shoppailla Punttisaika-logolla varustettuja treenipaitoja tai kahvikuppeja, kahvikupit on ehkä ollut se suosituin artikkeli, tässä nyt sen ajan joku paja on ollut pystyssä, niin käykää tsekkaamassa ne, ja sitten sieltä löytyy myöskin kootusta kaikki mun sisältö kaikilta eri kanavilta, eli se on yksi keino myöskin pysyä kärryä tästä mun sisällön tuotosta, joka nyt sitten on tässä kesän aikana ollut jonkun verran hiljaisemmalla. Ihan sen takia pidän nyt heinäkuussa selkeästi lomaa tästä, tästä osa-alueesta, ettei ne yrittänyt sinne ahtaa, ahtaa podcastia tai videon tekoa, että pikemminkin tässä ideoinut, mitä syyspuolella tehtäisiin. Nyt sitten tämän kanssa saadaan pää auki ja sitten varmaan videotakin rupeaa kohtapuolin ilmestymään taas katsottavaksi. Mulla on yhteen Q&A-podcast-jakson tarpeeksi materiaalia tällä hetkellä vielä olemassa, mutta niitä Q&A-kysymyksiäkin voi aina lähettää. Pistää vaikkapa tämän podcastin YouTube-kommenttikenttään kysymyksiä tai laittaa mulle sähköpostilla tai sitten laittaa privana Instagramin kautta, niin ne tulee sieltä sitten aika hyvällä prosentilla noteratuksi myöskin, että joskus saattaa mennä joku kyssäri tutkanalta, tutkan alta, mutta kyllä lähtökohtaisesti kaikki, kaikkiin pyrin ainakin vastaamaan, mitä mä saan. Mutta se ajankohtaisista ja valmennuksista mennään syventymään hetkeksi pohkeitten treenaamiseen ja anatomiaan. Ja koska tästä nyt mitä ilmeisemmin on tulossa ihan kokonainen podcast-sarja, niin ajattelin vähän ennakoivasti tätä asiaa sitten niin, että tehtäisiin näistä kaikista jaksoista rakenteeltaan on suurin piirtein samanlaiset, että olisi sitten mahdollisimman luonteva kuunnella näitä vaikkapa sarjassa sitten joskus aikanaan. Ja suurin piirtein sellaisella sisällysjärjestyksellä mä oon tässä ajatellut edetä, että ensin käydään läpi sen kohdelihaksen anatomiaa ihan alkaen siitä, että mitä lihaksia se nyt ylipäätään on siinä lihasryhmässä. pohkeidenkin tapauksessa on kaksi pääasiallista ja sitten miten nämä lihakset, miten ne kiinnittyy kukin, minkä nivelen yli, mihin kohtaan ylipäätään mitkä näiden lihasten funktiot on, miten ne kropassa nyt ylipäätään tekee, ja sitten ehkä sivutaan myöskin vaikkapa sitä, että sisältääkö ne enemmän sitten nopeita vai hidasta lihassolukkaa, miten ne jakautuu, onko se vielä painotuksia havaittavissa sen osalta. Sitten kun ollaan saatu meidän työmaa vähän paremmin valaistua, niin käydä läpi vähän enemmän ehkä havainnoivasti sitä, että millaisia teorioita, uskomuksiakin ehkä vallitsee siitä, miten tämä kyseistä lihasta pitäisi treenata, miten sitä yleisesti treenataan, miten se ylipäätään, miten koetaan, että se vastaa, vastaa treeniin jne. Eli mennään vähän niin kuin käytäntö edellä tähän, tähän asiaan kiinni. Ja sen jälkeen koetaan sitten vetää yhteen sellainen strateginen kuva siitä, että miten tämän lihasryhmän treenaamista kannattaisi niin kuin suurten linjojen ja pitkän aikavälin kannalta lähestyä. Ja sitten kun se on saatu ihan järkevällä tavalla muodostettua, niin sitten viimeisenä käydään läpi enemmän se taktisen tason niin kuin teknisen tason asiat, eli niin toistotekniikka, miten siinä kannattaisi tämän lihaksen tapauksessa painottaa, mitä asioita. Eli kaikki tämmöiset vähän yksityiskohtaisemmat, ehkä vähän yksilöisemmät asiat, sitten mikä vaikuttaa, mitkä on aika niin hyvä jollain tasolla ehkä huomioida tämän lihaksen treenaamisessa. Mutta loogisinta varmaan on lähteä liikkeelle sitä kohden anatomiasta, sen toiminnoista, mitä se varsinaisesti tekee ja miten se sen tekee ja sen jälkeen ruvetaan sitten soveltamaan sitä tietoa tuonne treenin puolelle. Pohkeiden osalta sekä anatomia että funktiot on kohtuullisen selkeitä, jossa määrin yksinkertaisia. Eli kun me nyt tässä yhteydessä puhutaan pohkeista tai pohjen lihaksesta, niin me tarkoitetaan täsmällisesti kolmipäistä pohjelihasta. lihasta. Ja siinäkin me ollaan oikeastaan kiinnostuneita käytännön tasolla vaan kahdesta eri lihaksen päästä. Eli meillä on siellä kaksoiskantalihas, eli gastrocnemius, ja sen kaverina leveä kantalihas, eli soleus. Ja koko tämä kolmipäisen pohjelihaksen muodostama nippu kiinnittyy akilesjänteen välityksellä nilkan yli kantaluuhun. Ja näin ollen tämän lihasryhmän ylimääräisesti tärkein funktio kropassa on nilkan ojentaminen alkaen ihan jokapäiväisestä kävelemisestä, päättyen sitten ihan loikkimiseen ja pikajuoksuun. Eli vaikka lihasryhmän funktio on kohtuullisen yksinkertainen ja rajattu, niin lihastyön laatu intensiteetiltä ja kestoltaan vaihtelee hyvinkin paljon. Tässä kohtaa pitänee varmaan myös mainita, että vaikka nämä kolme, tai no oikeastaan käytännössä on ainoastaan kaksi lihasta siinä, pohkeessa nyt on ne, mistä me ollaan meidän kontekstissa varsinkin ainoastaan kiinnostuneita, niin kyllähän se anatomisesti ottaen on myös muita lihaksia. Jos siis vaikka nyt luntaan lähteestäni, niin eli Fredrik Delavierin lihaskuntaharjoittelun perusteet ja toiminnallinen anatomia kirjasta, niin siellä polven ja kantapään välissä sääriluun takapuolella sijaitsee kyllä useampiakin pienempiä lihaksia, joiden nimiä tässä nyt en ala teille erikseen täältä luettelemaan, mutta jotka lähinnä tuottaa sitten kiertävää nilkan ojennusta, eli avustavat tässä suhteessa sitten tätä pääasiallista nilkan ojennuksesta huolehtivaa lihaspakettia. Mutta epäilen, että jos esimerkiksi fysioterapeutti tekisi vastaavan, jakson pohkeiden treenomeesta, niin hän ehkä käyttäisi huomattavasti paljon enemmän sitten aikaa näiden tukevien pienempien lihasten roolin analysoimiseen. Me nyt ollaan tässä kuitenkin kiinnostuneita siitä, että miten siihen nilkan ojennukseen saataisiin mahdollisimman paljon voimaa ja miten pohjelihakseen saataisiin mahdollisimman paljon näköä ja kokoa, niin me voidaan sen perusteella jättää nämä pienemmät, joskin tietyssä roolissa varmasti hyvin tärkeät lihakset huomiotta ja keskitytään puhtaasti siihen kolmipäiseen pohjeliakseen, joka kuten mainittua kiinnittyy kantaluuhun ylittää nilkan ja sieltä akiaisen, että kun lähdetään seurailemaan ylöspäin, niin ensimmäisenä siihen kiinnittyy leveä kantalihas eli soleus. Eli nimenomaan leveä kantalihas on se, joka vastaa siitä lihasmassasta lähempänä nilkkaa, jos ajatellaan tätä visuaaliselta kantilta. Leveäkantalihas myös kulkee koko matkallaan aivan sääriluussa kiinni, eli se jää sinne tavallaan sääriluun ja sitten kaksoiskantaliaksen väliin. Näin ollen, ainakin jos tarkastellaan sitä pohjelihasta suoraan takapäin, niin siellä yläosassa pohjetta erottuu meillä lähinnä sitten vain ostaan ja se on leusia vähän sinne tavallaan piiloon. Monesti se jää tällä perusteella myöskin sitten treeneissä vähän piiloon, kun ajatellaan, että se ei ole niin niin visuaalisesti varsinkaan näyttävä osa sitä pohkeiden kokonaislihasmassaa, mutta tämäkin ehkä vähän osataan väärä, väärä, käsitys. Mutta se on ainakin varma asia, että leveä on ainoastaan yhden nivelen, eli sen nilkan ylittävä lihas, ja näin ollen sen punktio on sataprosenttisesti ainoastaan sen nilkan ojentaminen. Ja leveä kantalihas kiinnittyy heti polvinivelen alapuolelle, sääriluun takapinnalle ja täältä on jälleen lähtee sitä luntaan, niin kiinnittyy jopa vähän siihen lateraaliselle puolelle, eli kyljen puolelle sääriluuta. Ja leveä kantalihas myöskin kiinnittyy hieman viuhkamaisesti ikään kuin ylös alasin käännetyn V-kirjaimen muotoisella pinta-alalla sinne luuhun. Jälleen täysin hyödytön yksityiskohta treenin kannalta, mutta voitte sitten baaritiskillä rehvastella tälläkin kaksoiskantalihas puolestaan kiinnittyy akilesänteeseen selvästi ylempänä, eli jossain noin sääriluun puolen välin paikkeilla. Tässäkin on aika paljon variaatiota ja tämä mun lähdeteokseni myöskin on hauskasti tämän variaation perusteella spekuloi, että henkilöt, joilla tämä kaksoiskantalihaksen kiinnityspiste sijaitsee ylempänä, eli toisaalta henkilöt, kenellä tämä pohjelihaksen anatominen malli on lyhyempi, niin heillä ei ole mahdollista lainkaan kasvattaa pohkeiden lihasmassa, vaan he voivat ainoastaan lisätä voimaa. Tätä ei tosi mitenkään perustella millään tutkimusnäytöllä tai muullakaan, vaan tämä on lähinnä heittona tässä sinänsä erittäin täsmällisen anatomiseen tarkkuuteen pyrkivässä teoksessa, mikä on aina vähän huvittanutkin, mutta, Mut onhan se totta kai ihan käytännön tasolla totta, että lyhyempää lihasta, jos tavoitellaan visuaalista vaikutelmaa, niin sen kehittäminen on kyllä melko selvästi vaikeampaa kuin vastaavan lihaksen, jos se täyttäisi pidemmän pätkään siitä nivelvälistä, mutta ei se muidenkaan lihasten tapauksessa, eikä mun pohjelihaksen tapauksessa, mitenkään mahdottomaksi muutu sillä ainoastaan, että lihas on lyhyempi. Mutta oli se kaksoiskantalihas pidempi tai lyhyempi, niin kuitenkin kyseessä on kahden nivelen ylittävä lihas, eli se ylittää sekä nilkan että myöskin polven, ja tämän perusteella myöskin tämän lihaksen funktiokattaus on sitten jo joka monipuolisempi, eli sen lisäksi, että se totta kai erittäin paljon osallistuu siihen nilkan ojentamiseen, niin se osallistuu myöskin polven koukistukseen. Ja tällä tiedolla meillä on jo kohtuullisen paljon merkitys silloin, kun me halutaan ohjata sitä treeniä kohdennetusti joko leveälle kantalihakselle tai kaksoiskantalihakselle tämä asia ei ole myöskään aivan merkityksellinen silloin, kun me mietitään sitten takareisien treenaamista, eli kun me mietitään, että mitkä muut lihakset tuottaa voimaa siihen polven koukistusfunktioon, niin meidän pitää siinä ainakin tietyissä tapauksissa huomioida myöskin se, että kaksoiskantalias siihen osallistuu myös. Mutta siitä ei kuitenkaan ole mitään epäselvyyttä, etteikö pohkeita treenatessa olisi mitään tarvetta keskittyä mihinkään muuhun kuin nilkan ojennusfunktioon. Eli meidän ei kannata ajatella kyllä, että polvea koukistamalla saadaan aikaan tehokasta treeniä kaksoiskantalihakselle. Kuten mainittua, kaksoiskantalihas on kaksipäinen lihas, eli se kiinnittyy myöskin kahteen selvästi eri kohtaan polven ohitettuaan reisiluun takapinnalle. Eli meillä on kaksoiskantalihaksessa ulompi pää ja sisempi pää, joiden kiinnityskohdat siellä myöskin sitten vastaa näitä nimiä. Ja koska meillä on kaksi selvästi erilaista kiintyskohtaa tälle lihakselle, niin silloin tämän lihaksen funktiot myöskin jossain määrin on eriytynyt näiden kahden eri pään välillä. Siitä voidaan tietysti keskustella aika paljonkin, että onko nämä funktiot niin selkeästi eriytyneet nimenomaan kaksoiskantalihaksen tapauksessa, että tällä olisi mitään käytännön tason merkitystä treenejä ajatellen. Mutta teoriassa kuitenkin, jos me ajatellaan mitä tahansa kahdella jalalla ojennetuin polvin tehtävää pohje, liikettä, niin jos me osoitetaan varvaslinjat selvästi ulospäin, eli tehdään semmoinen V-malli meidän jalkaterillä, niin me tehdään siitä asemasta pohjennostoja, niin silloin meidän kaksoskantaliaksen sisempi nimenomaan ottaa enemmän sitä kuormaa kannettavakseen. Jälleen kerran se ottaa enemmän, mutta siitä voidaan keskustella, onko se merkityksellisellä tasolla enemmän. Vastaavasti, jos osoitetaan varpaat kohti toisiaan, tehdään ylösalaisin käännetty V ja siitä tehdään pohjanostoja, niin silloin se saman lihaksen ulompi pää ottaa enemmän sitä työkuormaa kannettavakseen. Ja tämä perustuu ainoastaan siihen, että osoittamaan varpaat joko sisään tai ulospäin, niin jompikumpi pää siitä lihaksesta asettuu optimaalisempaan mekaaniseen kulmaan, suorittaakseen tämän kyseisen liikkeen. Vastaavasti, jos taas varpaat suoraan eteenpäin, niin silloin kumpikaan näistä kaksoiskantaliaksen päistä ei saa mekaanista etua toiseen nähden, vaan molemmat luultavasti osallistuisi on liikkeeseen tasan yhtä suurella työpanoksella. Mutta koska kaksoiskantaliaksen kiinnityspisteiden väli, siis nilkan ja reisiluun välillä tämä väli on melko pitkä, ja nämä reisivuusalat kiintyspisteet on kuitenkin verraten lähellä toisiaan, niin sen puolesta mä itse on kohtuullisen skeptinen siinä suhteessa, että onko tällä varpaiden asennon varjoamisella oikeasti sellaista merkitystä treeneissä, että sitä kannattaisi ihan tietoisesti korostaa ainakaan ohjelmoinnissa. Et esimerkiksi rintalihaksen tapauksessa mä pidän kohtuullisen selvänä sitä, että tämä asia on syytä huomioida treenien suunnittelussa aika oleellisenakin osana, koska rintalihaksen säikeethän voi kiinnittyä toista päästään todella ö, kauas toisistaan, eli aina rintalastan alaosasta aina sinne solisluun olkanivelen puoleiseen päähän asti, niin silloin meillä on myöskin valtavasti variaatiota siinä, että esimerkiksi millaista punneruskulmaa me käytetään aina koron puolesta, eli meillä on vinopenkki, korkea vinopenkki, tasapenkki, vaikka kenties joku dippi, niin sillä voidaan vaikuttaa ihan oleellisesti siihen, että mitkä säikeet siellä, mihin säikeisiin kohdistuu suurin tensio sen nimenomaan sen harjoituksen aikana. Mutta koska pohkeiden kanssa ollaan niin pitkällä toisessa ääripäässä, niin itse ainakin olen taipuvainen ajattelemaan, että sillä varvaskulmien varjoinnilla, niin sillä voi olla, tai todennäköisesti on joku merkitys, mutta se merkitys on niin vähäinen, että se ei missään nimessä mulla ainakaan ole kovinkaan oleellinen periaate pohjetreenejä suunniteltaessa. Ja sen perusteella kyllä suhtaudun oikeastaan koko ajan kaksoiskantalihakseen treeneissä, ikään kuin se olisi vain yksipäinen lihas, eli en tee siinä käytännön eroa tämän lihaksen eri päittävälle. Jotain tiettyjä poikkeuksia totta kai aina voi olla, ja ehkä sitten tuolla myöhemmin tämän jakson aikana voidaan sitten treenisovellusten puolella käydä läpi, mitkä ne tilanteet sitten olisi, jossa ehkä tämä Tämä tiedon jyvänen kannattaakin sitten kaivaa hyötykäyttöön. Anatomia osuuden lopuksi on varmasti vielä syytä kiinnittää huomiota myöskin lihasten ulkopuolelle paljon enemmän kuin oikeastaan minkään muun lihasryhmän tapauksessa. Eli nimenomaan siihen akillesjänteeseen, jonka kautta siis koko tämä meidän lihaskimppumme kiinnittyy kantaluuhun ja ottaa kautta se voima siihen nilkan ojennukseen myöskin tuotetaan. Akiasannehän on kehon vahvin, mahtaakohan myöskin olla pisin, enpä rupea tässä kohtaa nyt fact sitä, mutta ainakin se on vahvin jänne. Johtuen pitkälti siitä tämän jänteen ja pohjalijastakin funktiosta, eli nimenomaan sen nilkan ojentaminen. Ja erityisesti silloin, kun ruvetaan juoksemaan todella nopeasti tai pomppimaan tosi korkealle, niin tämän paksun, erittäin kestävän jänteen elastiset ominaisuudet pääsevät oikeuksiin, saa se vähän sellainen pomppu, pomppujousena toimii jossain määrin. Ja vaikka se on sapelihammastiikeri ja vuostessa, todella kiva ominaisuus, että senne on joustavan puoleinen ja pystyy sitä myöten varamaan myöskin melkoisen määrän sitä liikeenergiaa itseensä, eli se pystyy ottamaan sitä vastaan, kun vaikkapa laskeudutaan maahan ja sitten taas purkamaan sitä, kun ponnistetaan poispäin maasta, niin pohjetreenejä ajatellaan, kun puhutaan pohjan lihaksen treenaamista, sen tekemistä mahdollisimman vahvaksi, nimenomaan sen koon kasvattamista, niin se alkaa olla meillä aika merkittävä haittanäkökohta. Ja yksi yleisimmistä syistä siihen, minkä takia pohjatreeni ehkä menee ohi kohteensa. Eli käytännössä me ruvetaan käyttämään sitä akiasjänteeseen varastoitunutta elastista, energiaa hyödyksi siinä, että voidaan nostaa isompia kuormia tai tehdä sitä sarjasta vaan helpompi. Ja tämä on yksi avainasioista pohjetreenin taktisen tason suunnittelussa. Nimenomaan tämä elastisen energian eliminointi mahdollisimman pitkälle kokonaan, sitä varmaan pystytä poistamaan yhtälöstä, mutta sen kanssa voidaan myöskin tehdä vähän parempia tai huonompia valintoja. Akiesjänteellä on myöskin monesti paljon pienempi työkapasiteetti kuin varsinaisella pohkeen lihaskudoksella. Tarkoittaa sitä, että moni on törmännyt sellaiseenkin ongelmaan tietyssä kohtaa treeniuraa, kun ehkä pohkeita on ruvettu treenaamaan vähän kovempaa tai tiheämmin, niin lihas kyllä kestää sitä rääkkiä varsin mainiosti, mutta akilisenne saattaa ottaa ja tulehtua hyvinkin herkästi, kun ruvetaan sille tarjoilemaan hyvin tiheään toistuvaa kovaa rasitusta. Eli sitä kautta myöskin tämä akilesänne on erittäin huomionarvoinen osa tätä kokonaisuutta, ehkäpä vielä paljon enemmän kuin minkään muun lihaksen treenaamisessa, niin pohkeiden tapauksessa on syytä myöskin huomioida jänteet. Tämän anatomisen osuuden loppuun voitaisiin käsitellä vielä pohjelihaksen motoristen yksiköiden nopeusjakaumaa. Melko yleisesti hän tiedetäänkin se, että etenkin leveä kantalihas on melko dominoivasti hidasta lihassolukkoa, kun sitten taas kaksoskantalihas on aavistuksen nopeampaa. Mutta ihan koko kropan mittakaavassakin niin leveä kantalihas sisältää melko paljon nimenomaan hidasta lihassolukkoa. Eli tutkimuksen mukaan ainakin tämän yhden lähteen perusteella, joka on jo 70-luvulta peräisin tämä ihan ruumishuoneella tehty, eli siinä mielessä aika jonkun asteisen tarkkuuteen varmasti päässyt työ kertoo, että leveän kantalihaksen äh, lihassolukosta kokonaista 70 prosenttia olisi nimenomaan hidasta solukkoa, sitten taas kaksoiskantalihaksen tapauksessa puolet olisi hidasta ja puolet nopeaa. Eli varsinkin leveä kantalihas on, on koko kropan mittakaavassa hyvinkin hidasta lihaskudosta. Äh, se, miten paljon tämä sitten vaikuttaa treeni- ja suunnitteluun, niin se on jälleen sellainen aihe, joka on vähän enemmänkin kiistanalainen tällä hetkellä. Ja no, tässä kohtaa ehkä en itse rupea sitä pidemmälle, vaan kartaan ne sitten tarkemmin, kun päästään tuonne ihan treenisovelluksiin asti, mutta tässä anatomia-osuudessa nyt varmasti tämäkin on syytä käydä läpi, että se joku kertoo, että pohjelias on, on, melko hidasta lihasta, niin varsinkin tämä soleuksen eli leveän kantalauksen tapauksessa tämä myöskin pitää ihan paikkaansa. Mutta eiköhän tässä ollut tarpeeksi pohkeitten anatomiasta, mennään seuraavaksi sinne jännempään osioon eli sinne treenisovellusten puolelle. Katsotaan alkuun vähän sellaisia yleisiä havaintoja, ehkä jossain olisi joltain olisi myyttejäkin pohkeitten treenaamisesta, ja sen jälkeen kerrotaan sitten sorvaamaan sitä meidän yleistä treenistrategiaa ja taktiikkaa kasaan. Pohkeet nyt on varmaan parhaiten tunnettu siitä, että ne on tosi vaikeet saada vastaamaan treeniin halutulla tavalla joskus jopa suorastaan ihan mahdoton, niin kuin tässä mun lähdeteoskin tätä myyttiä osataan ruokkia. Mutta kuten tässä introssa jo totesin, niin tämä ero pohkeiden tapauksessa, mihin muihin lihaksiin ei välttämättä ole käytännössä kuitenkaan ihan niin suuri, tai ainakaan se, sen ei tarvitse myöskään olla ihan näin dramaattinen, ettei niihin mitään vastetta saisi aikaan, koska mä näin itse asiassa tämän asian niin, että tämä pohkeiden huono treenautuvuus, johtuu myöskin aika pitkälti siitä, että se on ihan selkeästi myöskin huonoiten treenattu lihasryhmä koko kroppassa. Ja tämän perusteella on sitä mieltä, että pohkeiden kasvupotentiaali, vaikka sen tonkin kieltämättä se on äh, sanonko, haasteellinen, niin siitä huolimatta se on paljon mainettaan parempi, kun laitetaan nämä treenaamisen peruspalikat vaan kuntoon. Pohkeiden treenaamisessa tehdään tosiaan mun sen, aika paljon virheitä, ne voisi ehkä jakaa kahteen sellaisen kategoriaan, eli ensimmäinen virhe on sellainen, sanotaanko jota vaan maanisdepressiivinen suhtautuminen, että pohkeiden tekemiseen, eli niitä tehdään joskus suorastaan maanisesti, maanisen, usein maanisen kovaa, ja sitten taas joinain aikoina niitä ei sitten tehdä ollenkaan, eli ehkä luovutetaan siinä, kun ei saada parissa kuukaudessa näkyvää jälkeä aikaan kaikesta panostuksesta huolimatta, niin sitten se pohkeiden treenaaminen sitä myötä unohtuu taas kenties vuosikausiksi ja silloin kun sitä lihasta ei treenaa, niin silloin on tietysti melkoinen riski olemassa, että se ei kasva, varsinkin pohkeet on sellainen lihas, joka epäsuoralla rasituksella kyllä, no joillakin onnekkailla kasvaa silläkin, mutta varsinkin jos se pohkeet ei tahdo siihen suoraan treeniinkään vastaan, niin epäsuoralla treenillä sitten kasvaminen sitten on suorastaan jo melko mahdotonta. Toinen tärkeä virhe lähde on sitä se, että pohkeet treenataan teknisesti huonosti, Eli ehkä treenin määrä sinänsä on ok, että frekvenssiä on riittävästi ja työmäärää viikon aikana näin näistä työmäärää on paljon, mutta se treeni karkaa sitten loppujen lopuksi ihan muualle kuin sinne pohkeen lihaskuudoksella. Ja siitä tietysti on nämä lyhyt matka sitten siirtyä siihen ensin mainittuun kategoriaan, että kun sitä treenipanostuksesta ei oikein taas saada mitään ulos mitattua, niin sen jälkeen on sitten kohtuullisen helppo lyödä hanskat tiskiin varsinkaan, kun ei ole yhtään vaikeaa löytää näitä pohjetreeniin liittyviä myyttejä siitä, että miten ne on mahdotonta saada vastaamaan treenin, niin siihen on täytyy silloin helppo myöskin uskoa. Ja voi kyllä ihan itse myöntää suoraan, että on syyllistynyt varsinkin tähän ensimmäinen mainittuun virheeseen, ehkä suurimman osankin jopa tähän asti treeniuraa, että mulla on siellä kuitenkin ihan nykyaikoja, viime vuosia lukunottamatta, mulla on ollut tosi harvoja sellaisia ehjä jaksoja ylipäätään, että mä olisin treenannut pohkeita niin kuin kohdennetusti, fiksusti ja pitkäkestoisesti, eli siellä on paljonkin sellaisia jaksoja, sitä on treenattu tosi kovaa, panostettu niihin ehkä todella paljon, mutta sitten ei ole kuitenkaan kärsivällisyys riittänyt niiden tulosten saavuttamiseen tai ehkä odottanut ihan liian hyviä tuloksia, mitä sellaisessa aikaikkunassa olisi koskaan voinut saavuttaa. Ja sitten tosiaan mä esimerkiksi koin Scott Ablein valmennuksessa, niin jopa hänen suhtautuminen tähän pohjatreeniin oli vähän tätä ensin mainittua kategoriaa ehkä, ehkä että oli tavallaan jo vähän luovutettu se homma jo, etukäteen ennen kuin oltiin ja se kun tosissaan yritetty, että mekin treenattiin pohkeita vähän sillä niin, lailla, että jossain ohjelmassa saatettiin treenata ja jossain ohjelmassa niitä saattoivat toi pari kolme ohjelmaa, että ei ollut ollenkaan ja sitten oli taas pohkeita pari kertaa viikossa, että ei siinä oikeastaan yhtenäväistä järkevää strategiaa niiden suhteen ollut. Että esimerkiksi jos vertaa siihen, että on rintaa treenattu jossain ohjelmassa ja sitten toisessa ohjelmassa ei ollenkaan ja näin, niin tuskin kukaan sillä odottaa saavansa kummosiakaan kehitysharppauksia rinnan lihasmassa tai penkkituloksessa. Että kyllä, kyllä, siinä suhteessa, niin pohkeiden treenaaminen, se tosi helposti jää kokeneellakin tekijöillä. Se jää sinne ynnä muuta kategoriaan tai sitten se jää sinne kokonaan roskakorin puolelle pitkiksi ajoiksi, ja niin kuin, tämä on niin ilmiselvä virhe lähde siinä, että vaikeasta lihasta on kehittää, jos sitä treenaa. Ja ehkä sellaista tiettyä turhautumista ruokkii, kyllä, se pohkeiden yksi selkeä ominaisuus, joka on se, että aivan täysin sohvaperuna ihmisillä, tai sanotaan ehkä sellaisilla, on on sellaisella, ketkä ei mitään lihaksen tarkoitushakusta kasvattamista on ikin päivänä harrastaneet, on ehkä ollut pikemminkin jossain muussa urheilulajissa osallisena tai muuten vaan ehkä vähän aktiivisempina jossain osa-alueella, niin saattaa olla ihan merkittävät hypertrofiset vasteet havaittavissa polven ja nilkan välissä ja tällaista nyt ei havaita oikeastaan millä, missään muussa lihaksessa tosiaankaan, että en kyllä ole koskaan törmännyt kenenkään henkilön, joka olisi kasvattu esimerkiksi olkapäät ilman, että sitä olisi hinkattu vipareilla ja pysty punneruksilla salin puolella ja pitkä ja hartaasti. Eli pohkeiden lihaskasvun kiistattanut on hyvin merkittävä geneettinen komponentti, eli jos on hyvät geenit pohkeiden lihaskasvulla, niin silloin uutta ne pohkeet tulee kasvamaan, melkein millä tahansa sellaisella toiminnalla, joka nyt ne jossain määrin rekrytoi vastaavasti, jos on heikot geenit, niin silloin se tekemistä kyllä, kyllä riittää sitten moneksi vuodeksi, mutta missään nimessä sekään ei tarkoita sitä, että se kannattaisi, kannattaisi kokonaan luovuttaa, ja todennäköisen se melkein on, että jos pohkeet kasvaa heikosti, niin silloin niihin pitää panostaa pidempään, järkevämmin, kuin sellaisella henkilöllä kenellä sitten on käynyt parempi säikä geenilotossa. Se, mikä sitä kuitenkin tekee usein käytännössä, hyvin vaikeaksi sen, että niihin pohkeisiin panostettaisiin pitkäkestoisesti fiksua tavalla, niin no, siinä tuli jo käsiteltyä joitain näitä tekijöitä siinä, eli nois se on hyvin turhauttavaa treenata sellaista lihasta, joka koetaan, että se vastaa siihen treeniin huonosti, eli paljon kivempi se on treenata sellaisia lihaksia, jotka myöskin kasvaa sitten kohtuudessa aikaikkunassa. Mutta sekään ei pohjetreenien puolella todellakaan ole, että onhan se nyt monen mielestä todella veemäinen lihas, treenata. Ja etenkin silloin, kun pyritään treenaamaan sitä sillä ainakin joidenkin näistä oikealla tavalla, eli hyvin pitkillä, hapottavilla sarjapituuksilla, niin kyllä se polte siinä kohdelihaksessa, varsinkin kun se oikein tehdään se sarja, niin kyllä se on aikamoista. Ja muutenkin ainakin itse henkohtelu se ongelma pitkään siinä, että mun tosi vaikea henkisesti asennoitua niihin, pitkiin tiukkoihin oli ihan sen takia, että siitä ei saa sellaista myöskään sellaista erityistä itsensä ylittämisen fiilistä, kuten vaikka nyt pitkästä jalkaprässisarjasta saisi. Tekee 30 toista, niin kyllä se polttaa ihan törkeästi, mutta sen jälkeen kuitenkin on sellainen kaikkea saa antanut ja jotain saavuttanut olo, kun sitten taas pohjetreenistä vastaavasta sarjasta saa vaan sellaisen turhautuneen kivuliaan tunteen, joka, jossa tulee kyseenalaistaan edes koko tämä kohkeiden treenipyrkimyksen järjellisyyden, koska siinä tekee valtavan määrän työtä epämukavuusalueella ja kuitenkin vaikuttaa, että siitä ei mitään ulosmitattavaa hyötyä sitten tahdo saada. Niin tämä on ainakin mulla johtanut ihan suoraan siihen ö, kertaa sitten tuolla treeniuran alkupäässä ja sitten se pohjatreeni tosiaan jää jossain kohtaa, eli ehkä jopa niin, että siihen on panostettu ensin tosi kovaa, että pohkeita on treenattu useampaa kertaa viikossa tällä intensiteetillä isot kertaa-annokset, intensiteetti ihan katossa ja sarjapituudet korkealla hapotettu niin vaan oikein, oikein perusteellisesti, mutta sitten kun tällaisella, tällaista efforttia on tosi vaikea pitää yllä, jos siitä saa sitä minkäännäköistä välitöntä tai keskipitkän aikavälin palkintoa, niin kuin hyvän olon tai lihaskasvun muodossa, niin kyllä se niin psykologisesti on tekemätön paikka monessa tapauksessa pitää yllä sitä samaa efforttia sellaista aika ikkunaa niin, kuin niin pitkään, että ne pohkeet oikeasti sais mahdollisuuden kasvaa siinä määrin ainakin, että se olisi visuaalisesti havaittavissa se ero. Ja tosiaan pohkeiden renamissa vallitsee melko semmoinen sitkeä myytti, tai no on tietysti jollain tasolla perustettu näkemys, että esimerkiksi varsinkin soleusta, eli sitä pitäisi treenata nimenomaan pitkillä sarjoilla, lyhyillä palautusajoilla, mahdollisimman hapottavalla ja ilkeen tuntuisella treenillä, ihan sillä perusteella, että tosiaan sillä on se hyvin hidas lihassolu jakauma. Mutta mä olen tässä asiassa nyt siirtynyt selkeästi eri linjoille omassa treenifilosofiassa, eli en katso ainakaan niin tätä asiaa, että pyrittäisiin kohdistamaan sitä treeniä ensisijaisesti niihin hitaisiin lihassaluihin siellä pohkeessa ja pyrkien rasittamaan niitä siitä nimenomaan tällaisella hyvin pitkällisillä nimenomaan kestovoimaa treenaavilla sarjoilla, vaan pyritään pitämään se treenifokus pohkeetenkin tapauksessa nimenomaan niillä nopeilla motorisilla lihasyksiköillä, niillä nopeilla lihassäikeillä, joilla on kiistatta suurin kasvupotentiaali. Eli ne on kaikkein helpoin saada kasvamaan. Siitäkin huolimatta, että niitä vaikkapa soleuksen tapauksessa, levenkantalaksen tapauksessa, niitä on selkeä vähemmistä tämän lihaksen kaikista lihassäikeistä. Ja kuten nyt viimeisinkin treenitieto meille kertoo, niin nopeat motoriset yksiköt, ne saadaan vastaamaan treeniä ja kasvamaan käytännössä millä tahansa toistoalueella, kunhan ne sarjat tehdään uupumukseen asti, eli sinne niin sanotu tehokkaille toistoille asti. Tästähän mulla löytyy vaikka YouTube-kanavalta melko paljon materiaalia. Että ainakin sellaisessa tilanteessa, jos meillä ongelma on se, että me ei saa näitä pohkeita vastaamaan ollenkaan siihen treeniin, joka on se ehkä kaikkein yleisin ongelma, niin silloin mun nähdäkseni ei ole mitään syytä olettaa, että meidän kannattaisi ruveta takomaan niitä nimenomaan niitä hitaita lihassoluja, jotka on jo lähtökohtaisesti vaikea saada vastaamaan siihen treeniin, vaan silloin Kyse enemmänkin siitä, että me ei vaan päästä käsiksi niihin nopeisiinkaan lihassoluihin kunnolla, ja sitä kautta me ei havaita siellä minkäännäköistä vastetta. Eli ehkä vasta siinä kohtaa, jos me nyt ollaan niitä jo jokunen vuosi taattu, niitä nopeita motorisia yksiköitä ja lihassäikeitä, sillä perusteenilla sanotaan, että sitten se meidän kasvu, mitä me ollaan ehkä saatu siitä, niin se alkaa hidastumaan tai niin tasantumaan, niin siinä kohtaa voisi olla perustelumpaa sitten ehkä siirtää fokusta sinne hitaaseen lihassolukkaan ehkä ulos, mitä siitä se jäljellä oleva kasvupotentiaali, mutta niin kauan kun kyse on siitä, että vastaako ne pohkeet treenin ollenkaan, niin mun nähdäkseni on erittäin perusteltua keskittyä siinä kohtaa nimenomaan niihin helpommin treenin vastaaviin lihassäikeisiin, ei niihin nopeisiin tyyppi 2B-säikeisiin. Ja se mun nähdäkseni pohkeittenkin tapauksessa onnistui ihan niin sanotua perustekemisellä, perustreenillä ilman mitään superhapottavia pitkiä sarjoja. Totta kai se onnistuu niilläkin, mutta pointti nimenomaan siinä, että niiden tekeminen on niin veemäistä, niin epämielekästä useimmilla, että sitä ei vaan jaksa toteuttaa pidemmän päällä, joten kannattaa keskittyä tekemään sitä treenistä itselleen mahdollisimman mielekästä. Eikä tämä koettu epämukavuus ilman välitöntä palkintoarvoa ole suinkaan se ainoa haaste pohkeiden pitkäkestoisen järkevän takomisen tiellä, vaan sekin on ihan selvä asia, että kuten siinä anatomia-osiossakin hahmoteltiin, niin kun lihaksella on hyvinkin rajattu ja yksinkertainen funktio, eli nilkan ojentaminen, niin meillä sitä käytössä olevaa liikepalettia ei myöskään ihan tavattoman paljon ole. Monesti myöskin salin varustelutaso rajaa sen käytettävissä olevan liikevalikoiman hyvinkin pieneksi. Et käytännössä meillä on siellä ohjelmassa usein kiertää jonkunnäköinen näköinen istuttava pohjennosta variaatio, sitten meillä on se seisottava tai polvet suorina, vaikka prässissä tehtävä polvennosta variaatio, ja vaikka nyt näitä polvet suorana tehtäviä varjoita voidaan nyt vähän kiertää, että siellä voidaan tehdä välillä vaikka yhdellä jalalla kerrallaan, ja välillä voidaan tehdä prässissä, ja välillä voidaan tehdä pohjekoneessa, ja näin päin pois, mutta kuitenkin puhutaan hyvin samantyyppisistä liikkeistä, eli kovin paljon vaihtelua siihen pohjetreeniin ei vaan saa tuotua, mikä voi sitten myöskin olla pidemmällä aikavälillä haaste sen treenin mielekkyyden kannalta tai pikemminkin ehkä sellainen huomioitava asia, jonka ympäristön pitää muilla keinoin pyrkiä kiertämään että tehdä siitä treenistä sitten jollain tavalla itselleen mielekästä. Ja no, totta kai, kun tuossa oli puhe siitä, että miten ne varvaskulmien vaihtelutkin saattaa jossain kohtaa sitten olla perusteltuja, niin tämä tietysti voi olla yksi sellainen, eli jos, jos haluaa hakea siihen. Treeniin vähän enemmän vaihtelua, vaikka aluksi aika marginaalista vaihtelua, mutta kuitenkin niin tälläkin keinoa saattaa joku kokea, että se treenaaminen muuttuu vähän mielekkäämmäksi ja sitä kautta ehkä pystyy siihen pidempiaikaisesti myöskin sitoutumaan, jolloin se mun on ihan perusteltua jo. Pohjatreenien sijoittelu sekä treenien sisällä että ehkä viikon tai kierron sisällä on myöskin sellainen yksi tärkeä osatekijä, minkä takia sitä heikkoa tulosvastetta ilmenee. Aika tyypillinen tilanne on se, että pohkeet tehdään ensinnäkin ehkä vaan kerran viikossa, ehkä vaan siellä viikon loppupuolella. Ja varsinkin se, että ne tehdään sitten, kun ne tehdään, ja niin ne tehdään treenissä viimeisenä. Totta kai, mä nyt itsekin ne pohkeet tulen sijoittaneeksi useimmiten ainakin treenin loppupäätä kohti, kenties joskus ihan viimeiseksi liikkeeksi, ihan sen takia, että kyllä mä tässä on, useimmiten äh, sellaisia liikkeitä, lihaksia, jotka prioriteettilistalla menee vielä, vielä pohkeittenkin edelle. Ehkä tässä nyt on tärkeä huomioida se, että, että jonkunnäistä karsintaa pitää siellä tehdä, että me ei voida laittaa sinne kymmentä eri liikettä, vaikka sinne alakroppatreeniin ja sitten odottaa, että se äh, viimeisenä liikkeenä tehtävä pohja liiken, niin enää saisi riittäviä henkisiä paukkuja, keskittymiskykyä osakseen. Tietysti jos meillä on vain siellä viisi liikettä tai kuusi liikettä ja viimeinen niistä on pohjeliike, niin silloin meillä on jo paljon paremmat edellytykset. Mutta kuten tällainen yleinen priorisointiteoria nyt meillekin tahtoisi kertoa, niin jos meillä on sellainen lihas, jonka kanssa meillä on enemmän tekemistä kehityksen kanssa, eli sellainen lihas, mikä meillä on selkeästi heikkous, niin kyllä se pitäisi pyrkiä sijoittamaan mieluummin sinne treenin alkupäähän kuin loppupäähän, ja tämä on ainakin mulla sellainen aika selkeä temppu, jota on hyödyntänyt silloin, kun se pohkeiden kehitys oikeasti on sellainen osa-alue, joka vaatii sitä huomiota, että jos meillä on vaikka sellaisen pohke, joka kerta kaikkiaan tuntuu, että yhtään vastaa siihen treeniin, niin kyllä vasta silloin lähtökohtana on se, että kyllä ne pitää sinne pistää treeniin ihan kerta kaikkiaan piikkipaikalle tai ainakin alkupäähän, että meillä on myöskin riittävästi sitten keskittymiskykyä ja ihan voimaakin vielä käyttää siihen, siihen pohjatreeniin, että sitä ei voi jättää sinne ynnä muuta osastolle. Tosin se piikki paikalle tai top kolmosen kanssa ei siinä tapauksessa auta, minkä virheen nyt itsekin on tehnyt joku sen kerran, että jos se treenilähestyminen on sitä gangho osastoa ja tehdään siellä 30 toistoa plus tiputukset ja supersarjat, niin siitä huolimatta se treeni saattaa polttaa aika nopeasti loppuun, ennen kuin se ehtii ne mahdolliset tulokset lainkaan sieltä nousta esiin. Samaten jos pohjatreeniä lähestytään lihaskerran viikossa ajatuksella, siellä tehdään kolme neljä sarjaa, vaikka ne olisi miten tehokkaita ja tappiin asti toteutettuja ja teknisestikin vielä täydellisiä, niin en mä siitä reaalimaailmassa pysty, pysty kyllä odottamaan minkäännäköistä kehitystä jos ne pohkeet ei nyt tällä henkilöllä muutenkin ole jo sellainen niin vahvuusalueella oleva lihasryhmä, että sillä tapauksessa ne sitten kasvaa ihan millä tahansa treenillä, luultavasti vaikka ei treenaa suoraan ollenkaan. Et lähtisin melkein siitä, että jos suoraa pohjatreeniä tarvitaan, niin kyllä sitä sitten tarvii tehdä myöskin vähintään se kaksi kertaa viikossa. Mutta enemmänkään ei ole automaattisesti enemmän. Ensinnäkin, no, itsehän kokeilin tuossa reilu vuosi sitten ihan sitäkin taktiikkaa, että tein pohkeet ihan joka ainoassa treenissä, eli keskimäärin neljä kertaa viikossa oli sitten yläkroppa tai alakroppa treeni työvuorossa, niin pohkeet siellä oli. Ja vaikka nyt oli valinnut sen kohtuullisen maltillisen lähestymisen niin kuin treenien toteutuksen osalta, että siellä ei ollut mitään ihan sitä aiemmin tavallaan tuttuja hullutteluja mukana, että ne olisi, olisi niin siedettäviä kertaannoksia vielä, niin siitä, siitä huolimatta tuo pohjatreeni vaan on pohjimmiltaan sen verran epämiellyttävä kokemus mun mielestäni, että se alkoi jossain kohtaa jo pikkasen käymään syykkeen päälle se, että tietää, että se on joka ikinen kerta, kun saliovista menee, niin sellainen pohkeet on asialistalla, niin katsoin siinä kohtaa, että mä en näe itseni toteuttamassa tätä samaa lähestymistapaa tästä kymmenen vuotta tulevaisuuteen, vaan on pyrkinyt sen jälkeen jäsentämään tämän oman pohkeiden treenaamisen sitä, että se on kaksi kertaa viikossa, ja sen puitteissa tekemään parhaat mahdolliset valinnat ja ratkaisut siinä, mikä ajaa sitä pohkeiden kehitystä sitten myöskin pitkäkestoisesti. Toinen vaara siinä, että mennään frekvenssin kanssa toiseen ääripäähän, on sitten se aiemmin mainittu akillesjänteen tulehtumistaipumus. Eli varsinkin jos hypätään suoraan siitä ei mitään tekemisestä siihen, että tehdään pohkeita 4-5 kertaa viikossa, joka kerta täysillä. Ja reippaalla työkuormalla, niin ei nyt omissa valmennusasiakkaissa ole tätä, tätä vielä onneksi kertaakaan on tapahtunut, koska ehkä sen takia, että on sitä vähän niin kuin vältellä, mutta olen kyllä näitä tapauksia kuullut aika paljonkin, että ne agiasenteet ei kestä sitä äkillistä rasituksen nousua, vaan ottaa ja tulehtu. ja Agiasenteet tulehdukset osaa kyllä olla todella sitkeä vai ihan itsellekin tuttua tuolta kestävyysjuoksu harrastusajoilta, että niiden parantelu saattaa kyllä sitten olla, olla pidempi riasa, eli kannattaa välttää sellaisen hankkimista jo lähtökohtaisesti etukäteen, jos vaan mitenkään mahdollista, ja pohkeiden treena, on se kyllä vaarana, eli kannattaa olla vähän maltillinen varsinkin, jos lähdetään nostamaan sitä rasitusta tosiaan jyrkästi. No tässä nyt tuli käyty läpi sitä pohjatreeniä niin virheitten virheiden kautta, että mitä ei kannata tehdä, ja jos nyt tämän löysi vähän positiivisemmalla tavalla Nippun, että miten sen treeni sitten jäsentelis, niin että se olisi myöskin sellaista, että ne pohkeet oikeasti, että saisi mahdollisuuden kasvaa. Niin kuin se mun mielestä nykyään ajattelisi asian niin, että se kulmioituu siihen, että se treenin pitää järjestellä itselle mielekkääksi sillä tavalla, että sitä pystyy pitämään yllä ensi vuonna, viiden vuoden päästä, kymmenen vuoden päästä, että ihan siinä missä mitä tahansa muunkin lihasryhmän treenaamista, niin pätee sama asia, että sitä pitää niin kuin pitkäkestoisesti harjoittaa, että ei, ei, se voi olla sellaista ajoittaista, että väliä ja treenataan täysillä, väliä treenata ollenkaan, vaan sitä pitää niin kohdennetusti, järkevästi vuosia, vuosikymmeniä takkoa, niin sitten on mahdollista myöskin saada sinne jotain kehitystä, koska en mä ainakaan ole vielä löytänyt sellaista mitään anatomista piirrettä pohkeista tai siitä lihaskudoksesta, mikä jotenkin blokkaisi sen, että ei mun se hypertrofisen harjoittelun vastaisi, eli kyllä se mitä ilmeisesti vastaa siihen aivan samaa tavalla kuin mikä tahansa muukin lihas, mutta koska kyseessä on kohtuullisen pieni lihas, ehkä myös sen takia, että se rakentuu niin paljon hitaasta lihassolukosta, varsinkin soleus, niin vaattava tarkoittaa sitä, että tästä pitää vaan paljon pitkällisemmin jaksaa takoa, että niitä vaikutuksia voi myöskin sitten odottaa ja sen puolesta se treenistrategia myöskin pitää painottua siihen pitkäjänteisyyteen, eli pitää olla sellainen, sellainen, taktiikka, joka mahdollistaa sen, että totta kai tehokkaat kertaannokset, mutta ei niin, niin sellaista äärimmäisyyksiin menevää treeniä, josta sitten loppuu veto ennen kuin se ehtii kumuloimaan tuloksia. Eli oikeastaan ei tehdä siitä pohjatreenistä tarpeettoman vaikeaa, ei tehdä siitä mitenkään radikaalisti erilaista treeniä, kuin minkä tahansa muun lihaksen treenistä. Eli pyritään ihan samoja ja periaatteita hyödyntäen rakentamaan sen järkevä pitkäjänteinen kokonaisuus. Esimerkiksi toistoalueiden suhteessa tarkoittaa sitä, että hyvin harvoin nykyään enää esimerkiksi ohjelmiin laitan mitään 20-30 toiston sarjoja istuen tehtäviä pohkeita, joissa sitä on aikaisemmin itse tullut harrastettua. Ihan sen takia, kun tietää, miten veemäisiä sarjoja sellaiset on tehdä, tehokkaasti, niin kyllä se on ani harva, joka niitä jaksaa toteuttaa vuodesta toiseen. Mutta tietenkin, jos se on sen pitkien sarjojen, tosi korkean suhteellisen intensiteetin sarjojen, pitkäkestoisen takomisen kokee itselleen mielekkääksi, niin ei siinä myöskään ole mitään syytä, minkä takia se ei toimisi pohkeelle. Kyse ei ole siitä, että se on kyse vain ainoastaan siitä, että mikä treeni itselle on, on mielekäs toteuttaa. että sen jälkeen se voidaan kyllä monenlaiset treenijähestymiset toteuttaa ne treenaamisen periaatteita, sillä voidaan saada tulosta. Tavainasia on aina vaan se pitkäjänteisyys. Ja kyllä mä itse edelleenkin käytän sekä omassa että asiakkaiden harjoittelussa vähän kevyemmällä vastuksella tapahtuvaa pohjatreeniä, mutta silloin aina puhutaan sitten klusterisarjosta, että joko majorepsellä tai Masorauneella hoidetaan se homma ja pyritään vähän vähentämään ainakin ihan turhien toistojen määrää sen treenin aikana. Et vaikka se treeni useimmiten perustuukin niihin lyhyempiin sarjoihin, niin sitten jos ollaan vähän kevyemmillä vastuksilla tehtävillä sarjoilla, sitten myöskin saadaan pikkasen vaihtelua sekä fyysistä vaihtelua että sitten myöskin henkistä vaihtelua, eli vähän pystytään myöskin rikkoa sitä monotonisuutta siinä pohjatreenissä, että meillä on siellä pikkasen toisistaan poikkeavia harjoituksia. Joten mä paljon mieluummin nykyään äh, perustan sen pohkeittenkin harjoittelun ihan sellaiseen perusvoimatreenin oikeastaan. Eli toistoalueet liikkuu useimmiten siellä ihan viidestä toistosta sinne kahteen vähän päälle kympin sarjoihin. Tämä on myös sen takia mielestäni niin hyvä toistoalue pohkee, että se sallii parhaan mahdollisen keskittymisen joka ikisen toiston tekniseen laatuun. Käydään tekniset asiat tuolla ihan omassa osiossaan vielä tarkemmin läpi. Eli pohkeiden treenaamisenkin nykyään mielellään perustan siihen suorituskykypohjaiseen ohjelmointiin, eli siihen, että pyritään rakentamaan sitä suorituskykyä sinne 5 ja 12 toiston välille, siten, että lisätään pikkusen toistoja, lisätään välillä sarjojakin, aina välillä kuormaa, pidetään koko ajan toinen silmä siinä suorituskyvyn lisäämisessä sillä toistoalueella, tavallaan sitä kautta koetetaan ohjelmoida kroppa selviytymään sitä suorituskykyvaatimuksesta sillä, että se kasvattaa sitä pohjelihasten ympärysmittaa. Ja tämä suorituskyky, orientoituneisuus myöskin osataan auttaa lievittämään sitä treenin tylsyyden kokemusta siinä, että meillä on kuitenkin siinä aina työtavoite niiden työmäärien tai painojen osalta. Ja voidaan siitä havaita sitä kehitystä myöskin jo ennen, ennen kuin se realisoituu sitten lihasmassan kasvuna joskus vuosien kuluttua. Mutta tavallaan nähdään jo siitä, toivon mukaan ainakin, että meidän treeni tuottaa tuloksia, niin silloin se myöskin motivoi siinä lyhyellä aikavälillä tehokkaammin. Ja kuten on aiemmin mainittua, jos pohkeet on selkeästi sellainen heikko lihasryhmä, joka vaatii lisäpanostusta, niin sitten priorisoidaan sitä ihan kuten mitä tahansa muutakin lihasta priorisoidaan. Sitä. Ja ensisijaisesti mulla aina ruvetaan sijoittelemaan sitä aikaisemmin sinne treenin aikaisemmin sinne viikokierro sisällä, ja sitä kautta antaa sille enemmän keskittymistä, enemmän jaksamista, sen takkomiseen. Ja no, mahdollisesti vasta sen jälkeen ruvetaan sitten miettiä sitä, että jos tämän lihaksen treenimäärän viikossa ruvetaan kasvattamaan vielä, että tehdäänkö se kolme kertaa viikossa tai joskus jopa neljä kertaa viikossa. Mutta sitten tulee aina siihen, että kun tämä pohjelias kasvaa parhaimmillaankin niin hitaasti, niin luultavasti sen priorisointijakson käteen jäävä hyöty on kovasti vähäinen verrattuna siihen, että me oikeasti muodostaa sellainen järkevä pitkän aikavälin strategia, tai voidaan sitten noudattaa tästä ikuisuuteen asti. Eli ehkä sen keskimääräinen treeni frekvenssi mulla ohjelmassa on kahdesta kolmeen kertaa viikossa silloin, kun ne pohkeita ylipäätään tehdään. Kohta katsotaan, missä kohtiin niitä ei tehdä sitten ollenkaan. Mutta oikeastaan frekvenssi pohkeiden osalta on melko sama kuin mitä tahansa muutakin lihasta tehtäisiin. Toisaalta joo, mä pidän esimerkiksi vaikkapa etureisien tai rinnan tapauksessa ihan niin kuin kertaviikossakin lähestymistä jossain kohtiin kohtuullisen tuloksekkaana, pohkeelle melkein näen sen asian niin, että sitä kannattaa tehdä vähintään kaksi kertaa viikossa, ö, tai sitten jättää ne kokonaan paussille, kerta kertaviikossa mun näkseni niin pohkeelle alkaa olla ehdottomasti liian vähän useimmissa tapauksissa, ja otetaan selvästi takkiista tehoissa siinä kohtaa jo. Osittain tai kohtuullisten tiheiden frekvenssien suosiminen perustuu myöskin siihen, että en koe mielekkääksi laittaa pohkeelle ensinnäkään useampaa liikettä per treeni tai laittaa hirveästi työsarjaa sinne per treeni, koska tämä on jossain määrin kuitenkin vähän sellainen sekundaarinen lihas useimmissa tapauksissa kuitenkin, että meillä ei enää ole hirveästi sitä jälleen sitä treenivaluuttaa käyttää näiden treenaamiseen, että se on parempi keskittyä yhteen liikkeeseen per treeni ja sitten tehdä siinä noin maltillinen määrä sarja ehkä kolmesta, sanoisin viiteen per kerta, koittaa ottaa niistä mahdollisen paljon irti ja sitten toistaa se ärsyke kaksi tai kolme kertaa sen treenikierron, viikokierron sisällä pikemminkin. Eli tällä tavalla, kun hajautetaan se työkuorma kohtuu kohtuullisen helposti pureskeltaviin kertaannoksiin sen viikon mittalle, niin me päästään parhaaseen mahdolliseen hyötysuhteeseen siinä harjoittelussa. Ja mitään ideoinnin ilotulitusta tämä pohjatreeni ei myöskään mun tapauksessa useinkaan ole, vaan kyllä se perustuu aika pitkälti siihen, että vuorotellaan siellä suorin polvin tehtäviä pohjeliikkeitä ja sitten seuraavassa treenissä tehdään sitä istuen ja polvin tehtäviä pohjeliikkeitä. Ja tämähän nyt perustuu ihan siihen lihaksen anatomiaan. Eli kun tehdään nilkan ojennusta polvinivel ojennettuna, niin silloin meidän kaksoskantaliakseen, gastrocnemiukseen kohdistuu mahdollisimman hyvä venytys. Ja kuten treenitietämys meille kertoo, se lihas, joka venyy hyvin, se myös on mahdollista saada supistumaan hyvin. Ehkä painosala mahdollista, että mikään automaattinen taekkaan se ei ole, mutta se kuitenkin luo sille parhaat mahdolliset edellytykset. Eli näin ollen kaikki polvinivä suorana tai lähes suorana tehtävät liikkeet, ne voidaan ajatella kaksoiskantalihakseen kohdistuvina liikkeinä. Vastaavasti kun lähdetään koukistamaan polvea, niin silloin meidän kaksoiskantalihas päinvastoin lyhenee, ja vaikka me tehdään siitä koukistetun polven asemasta nilkan ojennusta, niin silloin meidän kaksoiskantalihas, kun se ei pääse kunnolla venymään siinä asemassa, siinä polvinivelen asemassa, niin silloin se ei myöskään voi tuottaa siihen liikkeeseen yhtä voimakasta supistusta, jolloin meidän leveä eli soleus, joka ei ylitä polviniveltä, johon ei siis vaikuta polvinivelen, asema mitenkään, niin silloin se puolestaan pystyy ottamaan enemmän sitä kuormaa suhteessa siinä liikkeessä. Ja tämä ero näiden kahden lihaksen supistumisessa näissä kahdessa erityyppisessä pohjaliikkeessä, tämä on niin konkreettinen, että senhän voi esimerkiksi ihan itse tuntea, kun tekee nilkanojenusta joko, vaikka siinä penkillä istuessa tekee nilkanojenusta, polvi suorana versus polvi koukistettuna 90 asteen kulmaan, niin siinä 90 asteen versiossa pitäisi tuntua aika selvästi, että se on nimenomaan soleus siellä kaksoiskantalihaksen ja sääriluun välissä, joka tekee enemmän duunia sitten, kun lyö jalan suoraksi, niin silloin vasta se kaksoiskantalihas pääsee kunnolla supistumaan. Soleus toki supistuu siinäkin, mutta koska se on pienempi lihas, niin silloin se suhteessa ei tuota siinä siinä kohtaa niin paljon sitä voimaa, eli harjoitus kohdistuu enemmän sitten siihen kaksoskantalihakseen. Eli tämän perusteella nyt on aika selvät perusteet nähdäkseni kierrättää näitä kahta eri tyyppiä pohjeliikettä siinä ohjelmassa. Polvet suorana tehtäviin liikkeisiin, meillä on jonkun verran jopa variaation mahdollisuuksia, me voidaan toteuttaa se pohje nosto, eli ojennus vaikkapa prässissä, hakissa, jopa jonkunnäköisen lankkuvirityksen avulla Smithissä tai sitten häiriössä pohjan laitteessa, mutta sitten taas polvet koukistettuna tehtävään, eli istuen pohjennostoon meillä on, no se on se että melkein se istuen tehtävä pohjennosto on ainoa mahdollinen variaatio, toki siinä on välineiden kanssa vähän improvisointivaraa ja usein joutuu improvisoimaan, jos salilla ei ole sitä erillistä istuen tehtävää pohjekonetta. Esimerkiksi reisi ojennuslaitteessa onnistuu pienen päki- ja korokkeen avulla istuin tehtävä pohjennosta monesti. Tästä löytyy myöskin video mun YouTube-kanavalta otsikolla viisi eri sovellusta, tai jotain vastaavaa. samaten ihan nostamalla käsipainot polvien päälle on usein mahdollista toteuttaa istuin tehtävä pohjeliike, jos ei erillistä konetta ole. Mutta sanotaan, että jos ei ole konetta, ei saa kässäritä pysymään sinne polvien päällä tai se ei tunnu vaan yhtään mielekkäiltä liikkeeltä, eikä ole reisiojennuskonettakaan, missä pysty sen toteuttamaan, niin luultavasti se ei ole ihan niin kriittinen liiketyyppi kuitenkaan, että silloin pohjatreenit voi hyvin hoitaa pelkästään suorin polvin tapahtuvilla nilkanojennuksilla, että se kuitenkin treenaa soleusta suhteessa enemmän kuin mitä polvet koukistettuna tehtävät nilkanojennukset treenaa sitten kaksoiskantalihasta. Mutta pohjatreeniä en kyllä ihan kaikille laita edelleenkään mukaan ohjelmaan, Eli siinä mielessä mä en pidä sitä ihan niin oleellisena kuin vaikka kyykkäämistä tai soutamista tai punnertamista, että kyllä sellaista henkilöä työnsä, kenellä pohkeiden kasvu ensinnäkään ei ole ongelmaa ja sellaista, kenellä on selkeästi perinnöllistä taipumusta siihen, niin kyllä heillä yleensä kärsii se ohjelma silloin jättää suoran pohjetreenin pois ilman, että se vaikuttaa siihen heidän pohkeittensa lihaskasvun ainakaan kovin merkittävällä tavalla tietenkin voidaan ajatella, että eikö nyt kannattaisi silti treenata niitä pohkeita siinäkin tapauksessa, että ne kasvaa sitten vielä paremmiksi. No, sitten tullaan aina siihen, että meillä on kuitenkin rajallinen äh, käytössä oleva määrä sitä tavallaan aikaa viikon sisällä, huomiokykyä, äh, keskittymistä sen viikon sisällä, treenin sisällä, mitä me voidaan sinne käyttää. Että tällaisessa tapauksessa, kun pohkeet on selkeästi vahvuusalueella, niin usein katson, että kannattaa käyttää se aika, se huomio jonkun ehkä tälle henkilölle selkeästi heikon lihasryhmän takomisen, esimerkiksi keskikropan treenaamiseen. Mullahan tämä saattaa mennä useinhan toisinpäin, eli mä herkästi jätän nykyisinkin vatsatreenit, suora vatsatreenin kokonaan pois ohjelmasta, ainakin jos alkaa ajan kanssa yhtään tiukkaa, mutta pohkeahan pitäisi olla viimeiseen asti, koska mulla selkeästi pohkeet nyt on, ja ylipäätään koko alakroppa on heikkous, kun sitten taas keskikroppa, on no, niin kosmeettisessa mielessä, on aina vahvuusalueella, niin sitä kautta mä sitä omaa harjoittelua jäsentelen omien, omien vahvuuksien ja heikkouksien mukaan. Eli tällaisia vähän pienempiä lihasryhmiä tai lihaksia, kuten just pohkeet, vatsat, ehkä jotkut forkut, jollakin voisi olla hyvä esimerkki siitä, että ehkä valita yksi tällainen lihasryhmä, joka tällä henkilöllä on se ensisijainen huomion kohde, ja sitten ehkä panostaa siihen siinä ohjelmoinnissa, ja sitten nämä muut osa-alueet voi jättää sinne vähemmälle huomioon tai kokonaan pois ja totta kai treenitavoitteetkin vaikuttavat, jos henkilöllä ei ole kerran mitään pohkeiden lihaskasvuun liittyvää tavoitetta tai edes liittyvää tavoitetta, niin meidän silloin myös kannattaa sinne paukkoja laittaa pohkeiden suoraan treenaamiseen. Samaten jos meillä on vaikka ihan täydellinen noviisi harjoittelija, niin on hyvin hyvin todennäköistä, että ihan fiksu, järkevä koko kroppaan treeni, johon moniniveliikkeisiin perustuen tulee kasvattaa niitä myöskin pohkeita siinä alkuvaiheessa aivan yhtä hyvin kuin jos tehtäisiin niille vielä erikseen eristäviä liikkeitä, ja pohkeiden lihaskasvun geneettiset taipumuksetkin menee aika selkeästi, ne jakautuu vielä eri tavalla sukupuolten välillä, eli huomattavasti useammin tilanne on se, että naiset pystyvät kasvattaa pohkeita jopa kokonaan treeniä, mutta myöskin sitten treenivaste ihan pelkästään moniniveliikkeelle, ihan kyykyillä maastavenoillakin, ne saattaa olla huomattava sinne pohkeiden lihaskasvuun. Eli sanoisin, että naisten kanssa pohjetreenit voi jättää huomattavasti vähemmälle huomiolle huomattavasti useammin kuin miesten tapauksessa. Mutta vaikka meillä olisi paperilla miten järkevästi rakennettu ja miten pitkäkestoinen pohjetreeni lähestyminen tahansa, niin siitä huolimatta, jos meidän tekniikka, ihan se miten me jokainen toisto toteutetaan, niin jos siinä on selkeitä puutteita, niin silloin meidän ei kyllä kannata mitään kehitystäkään odotella. Useinhan pohkeiden treenaamisen tekniikassa Keskitytään nimenomaan siihen, että eliminoitaisiin se aiemmin mainittu akillesjänteen elastinen energia. Ja vaikka se onkin mielestäni tosi tärkeä asia tässä, niin se ei ole se kaikkein tärkein asia, vaan oikeastaan kuten kaikkein muidenkin hankalien lihasten tapauksessa, niin mä lähden siitä, että lähdetään keskittymään ennen kaikkea supistukseen ja siihen, että maksimoidaan, että varmistetaan, että me saadaan siinä liikkeessä sille kohdelihakselle mahdollisimman hyvä, mielellään ihan maksimaalinen supistus luotua. Et jos vaikka valmennusasiakkaan kanssa lähdetään ihan tuolla salinlattialla tai YouTube-videon välityksellä tätä asiaa tutkailemaan, niin no ensimmäinen homma siinä melkein on se, että mä rupean katsomaan sitä, että onko tämä nyt ihan oikeasti mahdollisimman hyvä supistus tässä liikkeessä. Se voi nähdä jopa ihan visuaalisesti, jos hänellä on pohjelihas siinä esillä, niin ihan siitä, että supistuuko se lihas oikeastaan, niin mekään pohjelihaksen tapauksessa näkee kyllä siitä, että silloin kun se oikeasti kunoa piirtyy terävänä sinne sen liikkeen huipulla, niin silloin se vasta lyö, lyö sen täyden supistuksen päälle. Totta kai tämä on vähän tulkinnanvarainen asia, että sitten on ehkä hyvä olla vähän referenssiä siitä samalta henkilöltä, ja siitä, että en ihan pelkästään lähtisi sitä asiaa tulkitsemaan. Mutta hyvä keino, mikä melko usein toimii, on se, että otetaan kaikki paino pois tästä nimenomaista laitteesta tai liikkeestä. Ja siinä kohtaa katsotaan, että missä oikeasti menee se äh, ihan liikerata sille täydelle supistukselle. Esimerkiksi laitteessa voidaan katsoa, että mihin kohtaan oikeasti se pakka ihan fyysisesti nousee siinä, siinä kiskoilla silloin, kun meidän pohjalihas on täysin supistuneena. Ja se on nimenomaan silloin, sen saadaan saavutettua myöskin tämä piste, kun meillä ei ole siinä painoa ollenkaan. Ja vaikka tuossa nyt aiemmin perustelin tätä mun treenistrategiaa ensisijaisesti sai suorituskyvyn lisäämisellä, joka pitkälti kulminoituu siihen, että treenipainot myöskin nousee ylöspäin, niin samaan aikaan tämä lähestyminen myös altistaa sille, että ne painot lähtee kasvamaan sen liiketekniikan ohi. Tämä on nyt aina, aina trade-offina silloin, kun me ruvetaan puhumaan tästä suorituskyvyn tarkkailemisesta. Eli tämä ei ole myöskään sellainen automaatio, tämä tämä lähestymistapa, että pelkästään kun nostetaan numeroita, niin silloin lihas kasvaa, koska siinä on tämä merkittävä laatukomponentti sen takana, mikä pitää myöskin huomioida. Ja varsinkin tämmöiset liikkeet, kuten nilkan ojennus, jotka nimenomaan elää ja hengittää sitä supistuksesta. Samaan kategoriaan menee esimerkiksi lantion nostat, äh, soudut selälle. Niissä se liikkeen haastavin vaihe, se kaikkein tärkein vaihe nimenomaan on se lihaksen täyssupistus, kuormitettu supistus. Ja on erittäin yleistä, että kun tavoitellaan nousevaa suorituskykyä, niin lähdetään jopa ihan alitajuisesti tinkimään siitä täydestä supistuksesta ihan aste asteelta millimilliltä, koska sillä saadaan tehtyä sitä liikkeestä aina selkeästi helpompi ja sitä kautta saadaan ne numerot nousemaan siihen oletetun kehityksen suuntaan, ja tämä on pohjatreeneissä alituisena vaarana. Ja sen takia aika ajoin olisi erittäin tärkeää varmistaa tällä ihan ilman painoja tehtävällä supistuksella se, että missä se oikeasti meidän täysi siinä nimenomaan liikkeessä, kulkee, millainen liikerata siinä oikeasti pitäisi saada, ja sitten vertailla sitä sitten myöskin aikaisempiin suorituksiin painojen kanssa siinä, että saadaanko me oikeasti sinne se täysi supistu, kuvitellaanko me ainoastaan, että se ei jäädä kuin puosenttia vajaksen liikkeen, kun siinä on jo merkittävä ero siinä, kuinka iso vastus siinä voidaan käyttää vastaavasti siinä, että kuinka paljon se meidän kohde, se oikeasti saa treenijärsykettä. Eli suorituskyvyn nouseminen, numeroiden nouseminen merkkaa ainoastaan sen jälkeen, kun me voidaan vakioida meidän tekniikka ja nimenomaan vakioida se mahdollisimman hyväksi se meidän tekniikka. Yksi tekijä, mikä saattaa vaikeuttaa sitä mahdollisimman hyvän supistuksen saavuttamista pohjaliikkeessä sen painojen ahnehtimisen ohella, on se, että me pyritään tavoittelemaan siinä liian pitkää liikerataa, liian hyvää venytystä. Eli vaikka se venytys on, se on lihaskasvasta tehostava tekijä, niin se on myös sellainen, joka vaatii, jotta se saadaan tuotu tehokkaalla tavalla mukaan siihen liikkeeseen, se vaatii aika paljon treenikokemusta ihan toistoja treeneissä, ennen kuin se rupeaa onnistumaan tuloksekalla tavalla. Alkuvaiheessa, jos meillä on se tilanne, että meillä on vaikea saada täyttä supistusta pohjelihakseen ja vaikea saada kunnon treeni tuntumaan, ja tämä päättää oikeastaan mihin tahansa vaikeasti treenattavaan lihakseen, niin silloin, jos me pitää havittelemaan sinä ensi alkuun liian korostunutta venytystä, ja sitä, että liian pitkää liikerataa siinä liikkeessä, niin se saattaa vaikeuttaa sen sopivan, kohdevihassa tuntumaisen täyden supistuksen saavuttamista. Ja pohkeiden tapauksessa erityisesti, kuten muistetaan, niin siellä on se se akiesänne, joka varastoi sitä elastista energiaa. Niin jos me tavoitellaan liian syvää liikettä, liian pitkää venytystä, niin silloin meidän akiesänne myöskin venyy enemmän, se altistaa myöskin sille, että me ruvetaan käyttämään enemmän sitä akillesänteen elastista energiaa hyödyksi siinä liikkeessä. Se voidaan kyllä pelata sieltä pois taktiikoilla, mutta siinä on vaarana se, että jos meistä tiedostetaan, me ruvetaan tavoittelemaan mahdollisimman pitkää liikettä, mahdollisimman pitkää venytystä, niin silloin me saadaan sieltä aivan liikaa apua sieltä jänteestä. Ja yksi erittäin hyvä harjoite tämän eliminoimiseen ja ehkä myöskin sen tuntuman ja täyden supistuksen hakemiseen, jos otetaan vaikka rakentaa meidän pohjatreenin tekniikka kokonaan uusiksi, on mennä esimerkiksi Smith-laitteeseen ja tehdä sitä liikettä, sitä nilkan ojennusta ihan tasalattia tai tasapohjaisilla kengillä. Eli otetaan se kokonaan pois se venytyksen hakemisvaihe ja tavallaan tehdään täys topista meidän toistot siten, että kantapäät maasta supistetaan pohjelihakset voimakkaasti, ojennetaan nilkkaa sellaisen korkeuteen, nostetaan sitä tankoa, että meillä on oikeasti voidaan todeta, että tässä on se meidän täys supistus pohjelihakselle. Eli ruvetaan ihan kohdennetusti treenaamaan ainoastaan sitä mahdollisimman tiukkaa supistusta. Ja sitten kun on tällä tavoin saatu harjoitettua ja sellainen perstuntuma siihen, että millainen on vajaa supistus ja millainen on täyssupistus, ihan sellainen näppituntuma siihen liikkeen tekeminen, sen jälkeen voidaan ruveta sitten tavallaan kaivaa maata sieltä kantapäitten alta, siirtyä ehkä erilliseen laitteeseen tai vaikka pohjaprässiin, niin sitten voidaan ruveta pidentämään sitä liikkeen liikerataa ja siirtymään sitten kohti sitä venytyspäätä panostamaan siihen, tuoda sitä myöskin mukaan siihen suoritukseen enemmän. Ja tämä sama filosofia pätee aika hyvin muihinkin hankalasti treenin vastaaviin lihaksiin, nämä sellaisiin lihaksiin, millä on vaikea saada sitä äh, hyvää kohdet tuntumaan hyvää supistusta, eli ruvetaan hakemaan kohdennetusta supistusta vähän tietoisesti vähän lyhyemmällä liikeradalla. Esimerkiksi alataljan tekeminen sellaisella old school schwarzenegger abel tekniikalla jota mä itse nykyään suosin, jossa siis hyvin selkeästi pyöristetään meidän yläselkä, keskiselkä, haetaan sitä kautta erinomaisen hyvä venytys nimenomaan levelle selkälihakselle, kurotetaan oikein kohti sitä taljan vetopistettä ja sen jälkeen vedetään sellainen soutava, soutava liike sieltä sitten täyteen supistukseen, niin vaikka se on erinomaisen hyvä selkäliike, niin se on ehkä yksi vaikeimmista liikkeistä tässä meidän bodauskontekstissa toteuttaa oikein, nimenomaan sen takia, että kun me ruvetaan hakemaan sitä äärimmäisen hyvää venytystä, sitä selkää pyöristämällä, niin siinä on todella hyvät mahdollisuudet, että varsinkin aloittelevalla tekijällä, niin se kohdelihastuntuman saavuttaminen se supistuksessa, mikä on kuitenkin se tärkein juttu, niin se muuttuu ihan mahdottomaksi. Eli parempi lähteä muodostamaan sitä hyvää treenituntumaa vaikkapa tuetulla rintatuetulla soutuliikkeellä, jossa panostaa voimakkaasti sen supistukseen ehkä puoli kerralla, ja sitten kun rupeaa löytyä se kohde supistus sieltä, ja se on hyvä tatsi siihen osasta liikettä, niin sitten pikkuhiljaa lisää liikerata, ja sitten ruvetaan rakentaa sitä täyden liikeradan mahdollisimman tehokasta liikettä. Mutta sitten kun ollaan siinä pisteessä, että meillä on arsenaalissa, meillä on se täys supistus pohkeille, ja myöskin äh, saadaan säilymään se tatsi siihen liikkeeseen, vaikka me tullaan täyteen venytykseen asti, niin siinä kohtaa tulee edelleen ajakohtaa, että me pitäisi elimyydellä jotenkin se akilisänne pomppu sieltä pois. Ja se on toteuttavassa ihan niin yksinkertaisella tavalla, että pidetään siellä liikkeen venytysvaiheessa, niin pidetään selkeä paussi. Ei täytyy olla mikään sekuntien mittainen paussi, mutta kuitenkin sen mittainen, että semmoisen voi sanoa pitäneensä, niin silloin saadaan eliminoitua ainakin osittain se jänteeseen varastoituva elastinen energia ja lähdetään tavallaan täydessä stopista joka toistoa liikkeelle ehkä hyvä myös ihan tietoisesti rauhoittaa liikkeen tempoa siellä montun pohjalla, eli tässä tapauksessa vähän ehkä poiketa siitä yleisesti hyvästä toistotekniikasta, että pyrkiä mahdollisimman räjähtävästi nostamaan ylös sieltä montusta, vaan ottaa ehkä aavistuksen rauhallisemmin ihan sen takia vaan, että saa kontrolloitua sitä liikettä siellä, jossa se on kaikkein altin, altteimmillaan sillä akilesenteen osallistumiselle. Ja vastaavasti siellä supistuspäässäkin on hyötyä pitää siellä lyhyt paussi, tai no miksi se supistus päässä vähän pidempikin, eli sitä kautta myöskin varmistaa se joka kerta, että onko tämä oikeasti nyt se täyssupistus, koittaa vielä noisko se kaksi milliä mm ylöspäin, ja samalla ehkä vähän lisätä sen myöskin, myöskin isometristä rasitusta joka toistolle, ja nimenomaan korostaa sitä nimenomaan sitä supistusta siinä liikkeessä. Sama tekniikkahan toimii valtavan hyvin esimerkiksi lantion siinä, että pitää siinä lyhyen paussin siinä nimenomaan sen liikkeen supistuksessa. Eli toisin sanoen kaikki liikkeet, jotka on haastavimmillaan siinä täydessä supistuksessa, niin niissä kannattaa kokeilla ehkä sitä lyhyttä supistuspitoa myöskin vastaavasti. Supistuspito vaikka on penkkipunneruksessa, niin siinä ei ole hurjasti pointtia, koska liike siellä nyt on kaikkein helpoimmillaan, että sillä ei mitään saavuteta, mutta vaikka kaikki soutuliikkeet tai Dorian Yatesin popularisoima ö, taktiikka varmistaa, että se liike on oikeasti selkälihaksella tehty, on se, että pystyykö sen pysäyttämään sinne supistusvaiheeseen sekunnin ajaksi. Jos se ei pysty, niin sitten se on sinne ö, saatu sinne supistusasemaan jollain muulla kuin selkälihasten työllä. Ja toimiihan tämä pohkeillakin, eli jos me nyt tehdään sinne mahdollisimman huono toisto, eli akiresänteellä pompaatetaan se koko pakka supistukseen, niin se on aika epätodennäköistä, että se saadaan pysymään se siellä supistuksessa, koska se on sinne viety ihan muulla keinoin kuin sillä pohjan lihaksen suorittamalla nostatyöllä. Ja tietysti jo käytetään vastuksen suuruudesta, voidaan jo jossain määrin päätellä sitä, että miten hyvällä tasolla meidän pohjatreenien tekniikka on, etenkin jos me luodaan silmäys meidän pohjan lihaksen koko, ja siinä ei ole havaittavissa mitään merkittävää lihaskehitystä, ja sitten samaan aikaan meillä on käytössä vaikkapa koko piikki siinä meidän istuttavassa pohjelaitteessa, siihen otetaan pinoamaan 100 kiloa vastusta, niin kuin mä muistan joskus ensimmäisenä treenisyksynä 2006 tehneeni, niin siinä on varmaan kyse jostain muusta kuin että on syntynyt poikkeuksellisesti vahvojen pohjelihasten kanssa. Luulen kyllä, että mun aki senne oli siinä kohtaa erittäin vahva, koska oli just juossut maratoniinkin, niin se olisi ollut siinä varmasti ihan hyvä pomppu energiatreeniä ja vahvistunut siinä, eli oikein hyvin osasin hyödyntää sitä myöskin salin puolella sitten, mutta pohkeiden kasvupyrkimysten kannalta se toiminto oli kyllä vähän niin kuin ajan hukkaa. Et nykyisin, jos istuisin samaan laitteeseen, niin vaikka mun pohkeissa jotain hypertrofia-vastettakin on havaittavissa, niin epäilen, että käyttäisin kyllä siinä 25 kiloa, eli yhtä, yhtä siinä että edellisten neljän sijaan, että oikeasti niissä liikkeissä kyllä silloin, kun ne tehdään väärällä tekniikalla, niin pystyy käyttämään tosi huuria vastuksia. Pohjatreenissä myös käytettävät jalkineet ja ihan käytössä oleva alusta merkkaa aika paljon. Ja varsinkin jalkineiden suhteen näkemykset hajoaa aika tavalla siitä, että mikä oikeastaan on optimaalinen kenkä pohkeiden tekemiseen vai josko optimaalista tätä kokonaan kenkiä. Aika paljon kannatusta saa ajatus siitä, että pohjetreenit olisi parhaimmillaan tehdä joko tosiaan ihan ilman kenkiä tai sitten hyvin kevyellä kengällä, hyvin joustavalla pohjalla, että saataisiin mahdollisimman luonnollinen tai vapaa tatsi siihen meidän alusta ja sitä kautta siihen meidän nilkan ojennukseen. Mä itse kuitenkin vähän toisen koulukunnan miehiä tässä suhteessa, eli näin pikemminkin asian niin, että tämä on kokenut se asian niin, että kun ajattelen henkilökohtaista treenituntuman saamista siihen pohkeeseen, niin mä aina onnistunut siinä parhaiten nimenomaan mahdollisimman jäykkärakenteisella kengällä, hyvin tukevalla pohjalla, nimenomaan nyt painonnostokengillä. Eli silloin kun se pohja ei hirveästi jousta, niin koen, että itse pysty silloin nimenomaan keskittymään parhaiten siihen nimenomaan se ensiasia asian, eli nilkan ojentamiseen. Tosin tämä on aika paljon riippuvainen myöskin sen kengän ja sen alustan vuorovaikutuksesta. Eli mun nähdäkseni ideaalitilanne ainakin itselleni olisi se, että se alusta, jolla mä pohjatreeniä teen, eli mitä vastaista nilkkaa siinä ojentelen, niin se on mielellään ihan halkileikkaukseltaan pyöreä. Eli silloin mun on hyvin jäykkä pohjainen kenkä, niin mä pystyn pitämään mun jalkaterää sinänsä koko liikkeen suorituksen ajan suorana ja ainoastaan tavallaan rullaamaan siinä nilkkaa ja jalkaterää sen kaarevan pinnan yli. Eli silloin mun ei tarvitse tavallaan nousta varpaille, niin kuin hyvin usein pohjatreenien tapauksessa pitää, jotta mä saisin sen täyden supistuksen, tai ainakin se on hyvin vähäistä sen varpaille nousemisen tarve, verrattuna siihen, että mulla on esimerkiksi painitossut tai muut hyvin kevyet joustaapohjaiset kengät tehdään enemmän tai vähän tasaisella alustalla pohkeita, niin silloin käytännössä on pakko nousta korostetusti varpaille, ja siinä kohtaa, herkästi, ainakin itse aikaisemmin on hukannut pohkeista sen parhaan tuntuman, tai pikemminkin se on alkanut rasittamaan väärällä tavalla sitten ihan muita jaksia, että esimerkiksi sieltä jalkapöydän pienempiä lihakselta jalkapohjan aluetta, että se on alkanut puutumaan siinä epämiellyttävää tavalla sen sarjan kuluessa, ja nimenomaan sen takia, että mä en joutunut siinä varpistamaan jokaisen toiston siitä tasaiselta alustalta. Mutta nykyäänkin oli se alusta sitten pyöreä tai tasainen, niin mieluiten teen pohjattreenit painennosta kengillä, että saan sillä kohtuullisen jäykällä tukevalla pohjalla vaan paremman tatsin omaan pohjelihakseen ja siihen supistukseen. Se ei nyt ole kuitenkaan mikään ehdoton, että jos mulla ei siinä treenissä muuten ole tarvetta painennosta kengille, ja mulla on mun paini tossa jalassa, niin kyllä mä niilläkin pohkeet treenaan nykyään ihan sujuvasti, ettei se ole sellainen mikään joko tai tyyppinen tilanne. Mutta ei tämä suinkaan mikään ihan ainutkertainen havainto, et esimerkiksi Kujasen Timo mentorilta kertoi mulle, että hän tykkää tehdä pohkeet spinningkengillä. Mä en ole sellaisia koskaan jalassani pitänyt, mutta on antanut itseään ymmärtää, että spinningkengän pohja, on aivan kerkaikkiaan joustamaton, että se on yhtään periksi. Ja hän sanoi, että hän, hän, saa nimenomaan niillä, niillä kengillä eh, mahdollisimman hyvän tatsin pohjelihaksen. Ja kyllä tässä mun tullaan aika pitkälti siihen henkilökohtaisen ihan tuntumaan. Eli jos koet, että tietyllä kengillä tai kokonaelman kenkää saat parhaan mahdollisen ö, kosketuksen siihen pohjalijakseen, sen saat mahdollisimman hyvä supistuksen ja se treeni tuntuu sillä tavalla mahdollisimman mielekkäältä, niin silloin luultavasti se kenkävalinta on juuri sinulle oikea. Ja sama koskee sitä treeni alusta, että jos kokee, että tasamaalta supistellen tai tasaiselta laitteen pinnalta supistellen homma on luontevaa, niin silloin mutasti kannattaa niitä suosia, jos kokee, että nimenomaan se pyöreä, pyöreä, alusta on siinä mahdollisimman luonteva, niin silloin niitä kannattaa hakea ja ehkä valita myöskin liikkeet sen perusteella, että onko tarjolla sitten joko tasasta tai kaarvampaa alusta. Itsehän nyt on joskus yhä pimeänä tunteena visioinut sellaista ihan uuden tyyppistä pohjelaitetta, tai no ainakaan mä en ole missään tällaista pohjalaitetta koskaan nähnyt, jossa olisi siis näköinen tasainen keinuva, yhden nivelen varassa keinuva levy, jota vasten siis jalkaterä, jalkapöytä lukittaisiin, ja sitten ainoastaan pystyisi keskittymään sinne laitteessa puhtaasti siihen nilkan ojennukseen, että siinä ei varpistettaisi ollenkaan, eli siinä tavallaan pystyisi mahdollisimmin eristämään nimenomaan se nilkan ojennusfunktio. Että ehkä jos jotain laitteen suunnittelijoita kuulolla niin voitte ottaa tästä nyt sitten kopin. Et ylipäätään tykkään tehdä varsinkin nämä ojennetun polvin tehtävät pohjeliikkeet, niin ne niin sanotut kaksoiskantaliaksen liikkeet, niin tykkään tehdä, no pohjeprässi on ehkä se suosikkilaite. laite, ja siinä mielessä, että siinä mikään muu nivel kuin nilkka ei liiku, että oikeastaan silloin edes tilassa, että eihän sitten esimerkiksi tehdä tai hakissa pohkeita, niin eihän siinäkään polvinivel sinänsä liiku, mutta se kuitenkin liikkuu sen laitteen mukana, ylös alas sitten jossain määrin, eli silloin aina mun mielestä helpompi keskittyä siihen nimenomaan sen nilkan ojennustyöhön silloin, kun mikään muu tai kaikki muu sen ympärillä on lukittu mahdollisimman hyvin paikalla, ja tällä mun visioimalla laitteella se toteutuisi sitten aivan ideaalisella tavalla. Mutta näinköhän tilanne on se, että olen käynyt läpi kaikki tänne Excel-käsikirjoitukseeni kirjaamat avainpointit pohjeet treenistä, niiden tekniikoista, taktiikoista ja pohjelijauksen anatomiasta. Olen kuitenkin lähes vakuuttunut, että joku kokee, että jotain aspekteja tästä tai yksityiskohtia tai lähestymiskulmia jäi käsittelemättä. Joku on varmaan eri mieltäkin jostain asioista, mutta nämä voi kaikki sitten ilmaista tuolla vaikkapa YouTube-videon kommenttiketjussa, niin sieltä sitten voidaan näitä näitä käsitellä voi vastata niin suoraan, tai sitten jos on semmoinen sopiva kyssari niin voidaan ottaa tänne vaikka Q&A-jaksoon käsittelyyn sitten. Ja tätä lihasryhmäsarjaa tällä samantyyppisellä kaavalla varmaan jatketaan sitten tuonempana. Ideoita otan vastaan kanssa, että mitkä lihakset haluaisitte ensin käsittelyyn, ja sen mukaan sitten asiaa ruvetaan edistämään. Mutta tässä vaiheessa kiitoksia. Kuuntelemisesta, kiitoksia kanavan tilaamisesta, kiitoksia kommenteista, hyviä pohje ynnä muitakin treenejä ja kuulemiin!